No nyt olisi verhoiluasiaa. Nahalla tietty. Mustaa perusnahkaa tuommoista. Keinonahkaa. Mitä pökö tutkii mun juttuja? Älä lärvää. Voi. Juu, jatketaan. Noniin. Eikö tuo riitä jo? Vai. Tosiaan veljen tämmöset diskanttikupit tuli työ alle, niin tämmösiä ei yhdestä palasta käytännössä saa tehtyä mitenkään. No tosiaan aika hyvin mä tän sain tehtyä. Tähän tämmönen yksi pieni saumakohta jäi. Kai käytännössä huomaa ollenkaan. Siihen vaan ottaa ihan pikkasen maalia tuohon saumaan, että sitä ei niinku erota enää mitenkään. No tosiaan tämmöstä vinkkiä vaan, että tosiaan tämänkin muotoisen saa tehtyä niinku yhdestä palasta. Kohtuu helposti. Että ihan vaan hiusten kuivainta käyttää, niin ei kuumene liikaa tää nahka. Ja sitten mä suosittelen tätä Four Connect spray-liimaa. Tämä on ihan älyttömän hyvä. Parasta mitä mä oon käyttänyt. Eli siis ongelmahan tässä on se, että nahka ei taho venyä tämmöiseen muotoon. Siis mitenkään. Ja sen takia sitä joutuu lämmittämään, mutta eihän tääkään niinku riitä kumminkaan siihen hommaan. Vaan tää taustaa joutuu ohentaa. Tässä on tämmönen kangastausta. Tai no, miten tää nyt ottaa, niin. Mutta kumminkin täällä on tämmönen tausta, niin tää voi joutua kokonaan repimään pois. Tai sitten ohentamaan ihan vaan saksilla näin. Hinkkaamalla vaan näin, niin et sä vaikka puolet tästä pois. Tästä mä vähän nyppäsin tuosta noin. Tästä tosiaan on tämmönen kierros tämmöstä jotain kangasta. Niin kun tää ottaa pois tai ohentaa, niin tän saa venymään paljon paremmin tää naha. Ja näissä on se juttu, että nämä venyy toiseen suuntaan paremmin kuin toiseen suuntaan. Niin sen kannattaa ottaa huomioon, kun tätä nahkaa alkaa laittaa, että kummin päin se pitää tehdä. Nämä on tosiaan Volvo V40 diskanttipaikat tulee kojelauvalle vakiopaikoille. Tässä näkyykin se ritiillä. DD-diskanteet. No tuli, mutta näin niin. Tosiaan näin se sitten hoituu. Ja tätä joutuu tosiaan ohentaa tätä nahkaa. Tämä ei tosiaan niinku, tää ei juurikaan jousta näin viileänä. Ja näitä on eri laatuisiakin näitä nahkoja, keinonahkoja, niin näissä on semmoista valkoista taustaa ja tätä mustaa taustaa, niin tämmönen musta tausta on parempi mun mielestä. Tai tää joustaa paremmin tämmönen, missä on musta tausta. Tämmönen keinonahka. Mä ite tykkään tätä käyttää. Niin mullahan tosiaan on ajoneuvoverhoilija koulutus, niin mä osaankin näitä jonkin verran tehdä tämmösiä hommia. Mutta eipä siitä sen enempää, niin mä toisen tuosta teen vielä ja jos mä teen jonkun pienen videonpätkän sen jälkeen vielä teen, jos tulee jotain muuta mieleen. No niin, mä harjasin tän pinnan, mikä tähän nyt tulee tähän diskanttikuppiin, niin ohkaisemmaksi. En mä tiedä huomaako sitä, mutta
tämmöisen alueen tästä. Nyt se joustaa noin puolet enemmän mitä ennen. Tästä vähän niinku tavaraakin lähti. Ja tämähän tulee sitten tuolta. Olikohan se sitten näin? Joo, taitaa olla niin. Tästä sitten vaan pyörävetään tähän. Sen kannattaa tosiaan miettiä, että kun meidän päin tuo joustaa paremmin tuo materiaali, niin että miten päin se kannattaa laittaa. Tämä joustaa nyt näin päin, niin se pyörähtää hyvin tää ympärille näin päin, tai paremmin kuin näin päin, niin se pyörähtää näin päin paremmin. Tai siis venyy paremmin tuo nahka. No joo, ei kai siinä. Sitten vaan liima näille molemmille pinnoille. Noin. Ja sitten tänne. Mä oon huomannut, että tää liima tarttuu paremmin semmoiseen pintaan, mikä on hieman karheeni. Ei kannata ihan niinku kirjoitettua pintaa yrittää alkaa verhoilemaan. Tai ainakaan mun mielestä ei kannata yrittää. Tai kyllä sinne voi pysyä sinne jonkun aikaa, mutta se irtoo herkästi. Tuo kyllä oikeastaan vähän turhan sileä pintainen. Et saisi olla vähän karheampi vielä, mutta nyt otetaan muutama minuuttia sitten. Mä alan vääntää nahkaa tuo. Tosiaan pitää lämmittää se eka vaan täällä. No joo, ne ois nyt siinä sitten valmiina. Hieman näkyy näitä pohjatöitten virheitä, mutta ne nyt ei tässä käytössä haittaa yhtään mitään. Ne tuli kyllä ihan hyvät. Tässä olisi seuraavaksi sitten asennushomma. Nämä tosiaan pitäisi olla siellä Porissa sitten Volvossa kiinni. Mutta joo, ei kai siinä se ihmeempiä. Ihan hyvin onnistuu toinenkin. Pieniä venytysjälkiä sinne jäi, mutta se oli ihan arvottavissa. Ja olisihan nämä yhdestä palastakin saanut tehtyä, kun olisi kokonaan ottanut taustakankaan täältä pois. Mutta sitten nuo pohjatöitten virheet näkyisi ihan älyttömän pahasti, niin on se näin paljon paremman näköinen. Vaikka pieni sauma sinne jäikin yhteen kohtaan. Mutta joo, jos tulee kysymyksiä, niin laittakaa vaan kommenttia, niin mä kyllä vastailen. Mä tiedän kumminkin näistä nyt jotakin. Tai kävi aika kauan sitä kouluakin näiden takia. Niin. Tai ylipäätään penkin verhoilla ja tämmöstä näin. Niin. Mutta joo. Jatketaan hommia.